Kaljapurinasta terve. Tällä kertaa on Hiisipanimon Humulus Lupus. 9% double IPA. Ja 88 IBU, eli aika kitkerä pitäisi olla. Väri 18 EPC ja suorattamaton pasteuroimaton lisää säilytäaineeton. Tämä on jyväskyläinen panimo tosiaan tämä Hiisi. Olen vieraillut siellä. Tässä on tarina, niin kuin näissä hiisioluissa aina on. Tuonen tieltä sillan takaa voi kuulla hiien suden uluvan, vaan ei se turhaan naamansa näytä. Uuden maailman humalakorin kallella oleva pintahiiva-olut, jonka valmistuksessa on käytetty törkeästi hyväksi lukematon määrä humalakasveja. Sen kyllä huomaa tuosta IBU-lukemasta 88. Nauti hieman viilennettynä voimakkaiden juustojen tai riittävän stydin PPQn kerran. Toimii erityisesti Maikarman kauneiden kuvien varhaisen torjunnan kerran. Harmi, kun en hoksannut tuossa. Aloitin grillauskauden tänään ja en huomannut siihen ottaa tätä kaveriksi, mutta jospa näin jälki grilleissään tämä sitten jois pois. Enkä kyllä tiedä sitä Maikarmasta. Jees. Hyvin vaahtoa komiasti ja sameja on suorattamattomana niin kuin pitää ollakin. Jees, ja nyt lähtee. Kylläpä on tosiaan humaloitu aika isolla käellä. Törkeästi käytetty hyväksi lukematon määrä humalakasveja. Niin on, kylläkään, joo. Tää on aika mielenkiintoinen. Pitkästä aikaa tämmönen oikein hyvä IPA. Joo. Kyllä mä tätä voin suosittaa, että kannattaa alkusta heittää koriin. Kyllä, hyvä hiisi proppi.